friend a lobalchi, you la pro friendo me. I love you, kiss me, you love me. I love you, friend o Tommy. I love you, friend o Tommy. I love Toto, friend o Tommy. Love o Tommy. Love o friend o family. Love me. I love you to me. Love John. I love o Tommy. I love to me, love to love to me, love to me do. I love you, kiss me you, I love you. Love to me do, to love to me do. I love you, do friend to me do. Kiss me you, love to, I love you, love to me do. I love you. Love me do, love o Tommy do. I love you, kiss me you, I love me you, friend o. Love me you, love o to, love me you. Oi ystäväni kultainen, rakkauden tuo ystävä liekki, päivän rakkauden. On ystäväni kultainen, satu rakkauden kuin kukka, rakkauden sydän muotoinen. On ystäväliekki rakkauden, lämmin sydän ainainen, on ystävä kultainen. On rakkauden tuo kissanpentu, koiranpentu myös, kuin kultainen sydän muotoinen. Oi ystäväni Kallein, oi rakkauden tuo ystäväliekki, on rakkauden sydän muotoinen, on lasten sydän hertainen. Oi ystävä, kun kultainen ystävä toveri, oi ystäväliekki tuo rakkauden, on satu rakkauden, oi ystävä liekki, oi satu rakkauden. Lämpöinen tuo sydämen muotoinen, ystävä liekki on. Kutasia vointia, veteraanit ja lotot, ystävät, toverit, pysykää terveinä, kultaisin, kissa ja koira tassujen. On ystävä tuki ja turva, tuki ja verkosto. Tärkeää olla rehellinen rakkaus asioissa. Ystävä liekki, koti uskoto isänmaa. 10 käsky, kun noudattaa, pysyä terveenä. Taivaissa seuraa meitä enkelit. Love me you, I love you. Kuka tekee oikein, kuka tekee väärin? Taiva ei saa tykkää hyvää, tekee pahaa. Täytyy kunnioittaa ystävää ja tovereita. Laamia. Koskee meitä kaikkia. Rehellisyys on rakkaus. Rehellisyys palkitaan. Taiva ei saa antaa kunnianpaikan taivassa. Joskus ja antaa elää. Laamia, you, I love you. Ja pysy terveenä. Kuta se voi. Laamia. Thank you.